kauttaan toi Rasmusen Xboxin ohjaus. Joo, mutta vaan pääsääntöisesti noilla koneilla vaan käytetty, että Xbox-konsoliin meillä ei oo. Että, joo, ainakin. Mutta täältä löytyy sitten toi Playcomitoneita. Joo. Paks on vielä siihen. Joo, täytyy. Ei tullut. Oliko tuline? Testataan. Ei ikinä maistunut ennen. Varmaan kohta alkaa Jamila tuntuu sellainen pieni polta. Vähän tää tuline. Voisi ehkä lukea, että aineisosa on aineisosa. Chili uute, se on paha. Ai saakutti. No nyt on. Ja mahtuu juus ja juus. sulla on tota kaasu pohjassa, niin silloin on vähän vaikea ohjata ehkä, jos se sutii. Täällä on hei kahvia ja limua ja kaikkea. Joo, vaan täällä on seminaalissa. Näyttää se, että kun Game Preview oli niin käsikaksi on pelistä, niin se on vielä varmaan tullut pihalle se koko versio siitä. Jeesus, että varmaan tuo mitä jää? Vaikeeta. Tää Switchillä on ollut ainakin pelaa, mut hyvin, mutta tää on... Ipee! No niin, hyvä! Mä laitan sulle ton automaattitarkennuksen. Okei, okay, mahtavaa! Pelimiehen. Otetaan kohta chartta. Kukku.